Moottoripyöräreissu. Tällä kertaa puhutaan suomea jo. Mä ajattelin, että mä teen joku lyhyen video varmaan. Odotetaan pyöristä esittely. Nyt vedetään sikkeet, kun odotetaan lauttaa nauvoa. Let's go. Yamaha MT-09. Mikä sun on Yamaha YZR? FZ1. No, close enough. Nyt odotetaan lauttaa nauvosta. Korppoo se, jos meistä jatketaan tjökkariin. Tää on kyllä kiva, kun ne lauttaa ilmassa. Joudutaankohan tällä kertaa maksamaan kaupattu tjökkarlautasta? Ei vitus. Ei varmaan. Ei näe vielä paljon tilaa. Me ollaan maksettu jo verorahoja. Jep. Tai no mä en oo. Sä no joo. Sä olet ollut maanpaa. Nyt on saavuttu odottamaan lauttaa, jonka pitäisi lähteä 40 minuutin kuluttua. 2,5-3 tuntia. Ja sitten me saavutaan tjökkariin keskelle. Ei mitään, missä me päästään nauttimaan kuumasta saunasta, makkarasta, sikareista, oluesta, paskan jauhamisesta ja paljon monesta muusta. Jos jotain kiinnostaa, niin näin me saatiin pyörät pysymään. Toivotaan, että kiilat pitää ne tarpeeksi tukevasti. Kyllä se niinku ei tee ihan hirveästi heilu. Mä luulin, että me pärjätään. Sitten mennään vetää safkat. Näin lautoilen tämmönen pieni sisäkahvio. Erittäin kallista jäätelöä. Paljon istumapaikkoja. Ihan nice. Tosiaan tällä kertaa jouduttiin pulittaa 25 mieheä tästä matkasta, kun meillä oli moottoripyörät. Viime vuonna oltiin moottoripyörien kanssa. Ei jouduttu maksaa yhtään mitään, en tiedä mitä. Ehkä valtion kassa on huventunut sen verran tässä viimeisten parin vuoden aikana, että täytyy nyt saada rahaa näiltä saaristomatkailijoilta. Valtion kassassa on rahan tappo. Aurinkoinen tjökkar, kaunis kesäinen. Kesäkuun viimeinen viikonloppu. Meidän perinteinen matkamme. Ollaan toista kertaa tällä kertaa tjökkarissa, mutta me ei olla ikin tultu katsoa tätä vanhaa kirkkoa. Ja täällä on myös vanha munkkiluostari Rauniot. Tjökkari on ollut asutettuna 3000 vuotta. Ja tarun mukaan hylkeenpyytäjät olivat ensimmäiset asukkaat täällä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Aini täällä on hiljasta, paitsi meikäläinen. Tjökkärisaarella pitäisi olla niin 250 asukasta. On täällä aika paljon porukkaa niin kuin vuosien saatossa kuvallu. Jos ne kaikki tän haudataan. Kaimaara. Ai vittu. Tää on niin tjökkärimäinen. Tää on tjökkäri, joo. Me ollaan täällä. Niin tuo. Meidän campingmesta on about täällä. Joo. Tältä näyttää luonto ja yksi uloimmista saarista koko Suomessa. Jos sä et tykkää ihmisistä, tjökkär on sun mesta. Franciscus Capellet. Tuskin näen sen oikein, mut voisin kuvitella, että nää on nyt ne munkkiluostarin jäänteet. Aa. Joo. Koska tää on sit rakennettu? 1100-luvulla. Ei ainakin eka vuosiluvulla.
Se oli se vaihe. Hyvä. Kirkko on 1300-luvulla. Kirkko ei ole muodoltaan fransiskaaninen. No sen mä olisin voinut kertoa. Siinä on vilkku tyhmä. Mä tajusin nyt vasta, että näähän on ne rauniot. Sato löydetty luura. Huh. Hei, suomenkieliset tekstit näistä. Joo. Joo. Joo, ei toi ruotsi lähde ihan. Eikö lähde? Ei, ei ihan liikaa. Ei lähde meitä. Vuosilla voit ymmärtää. Elikkä se itse luostari on ollut täällä. Elikkä nyt mä ymmärrän sen 1300-luvun paremmin. Pakset bonum. Paksetti. Häiritsevä näköinen toi kaveri. Ollaan saavuttu pienten ongelmien myötä Sandvik Guesthouseen, tai anteeksi, Sandvik Camping paikkaan. Meillä oli ongelmia löytää meidän kutosmökki. Nyt tulee pieni house tour. Ei ole ilmastointi täällä, aika lämpönä. Jääkaappi onneksi löytyy, pidetään se auki, niin se toimii ilmastointiin. Nyt kyllä mulla on semmonen fiilis. Istutaan tähän terassille ja korkataan bisset. Nyt on vihdoinkin päästy meidän destinationiin, eli Sandvik Camping. Tänään on maistissa Stallhagen 20-vuotis kunniaksi Special Lager. Kylmää. Se oli tärkein kriteeri. Se täyttyi. Siitä tuli jo 8 pistettä. 1,5 tulee vielä mausta, eli 9,5/10. Aika kova. Erilainen. Joo, erilainen kuin mitään mikään muu laakeri. On kyllä hyvä. Tosi hyvä. Joo. Ehkä vähän tämmönen hedelmäinen. Joo, mä tykkään. Meidän oli tuttuun tapa otettava korkein mökki. Tämä on. Joo. Prätkät saa pysyä tässä. Jos tulisi pieni sade, niin ne puhdistuisi tuossa. Mä otin tän viikonlopuksi Epic Rental. Maksoin tästä 289 euroa. Se on ihan fine hinta. Trinity Force. Suomi, Ahvenanmaa, Ruotsi. Musta tuntuu, että Ahvenanmaan lippu on vähän suurempi kuin noin muut. Syrjintää. Paikallinen pieni putiikki. Täältähän löytyy kaiken näköistä kondomeista, banaaneihin ja villasukkia unohtamatta. Nyt mennään pistää grillitulille. Mikä fiilis? Siitä on hyvä. Yes. Salut. Salut. Pistä espanin puhallista. Kulmakarot palaa. Voidaan ottaa pientä komiikkaa tähän. Siellä on sateessa pystytykset käynnissä. Kalja kädessä. Tanktop päällä. Hyvä siitä tulee. Ei vittu, toi kyllä syö miestä, juu. Täällä saaressa on kaikille hyvä mieli. Taitsin olla makkaroilla. Get some. Kuinka paljon täällä on asukkaita? Täällä on vissiin 232 kai nyt hetkellä siinä paikalla. Kaikki tuntee toisin valitettavasti. Joutuu tuntemaan. Ei ole salaisuuksia. Jos sulla on, niin niitä keksi sulla jotain. Täällä nyt elämänrytmi ei ole niin noin. Täällä on aika rauhallista. Niin, ei niin kirjainen kuin kaupungissa. Joo. Katsotaan, kun kamera huurtuu. Vai huurtuuko? Hyvää palvelua. Mm.
Ei tää mitään lämmintä on, mutta siis ei tää liian kylmääkään. Kyllä Australian jälkeen tuntuu vähän... Tuntuu vähän viileä. Tuntuu mikään vaan kylmää. Mitä vittu? Satana avainta. Pudottaudu. Hei, hengitys saapaa. Tää paikka on tunnettu sen omavaraisuudestaan. Pari lokkii tuossa ilmeisesti pitävät huolta pesästä, että jos siihen nopeasti tuosta noin pulahtaisi ja kävisi uimassa ja hakemassa pari munaa siitä, niin aamupalaksi, mutta en tiedä millaisia nuo lokimunat sit on. Jaha, kello lyö 10 ja aurinkokin päätti tulee siihen vielä meidän saunan päätteeksi. Puolia. Tsekkaris. Ulkoon kuuluu vaan karhujen ääni. Ne raapii meidän seiniin. Kello on 5 aamulla. Tuolla mökissä on niin saakelin kuuma. Eikö meikäläinen ainakaan pysty nukkumaan. Täällä on valosa. Tuntuu, ettei siellä vaihdu ilma ollenkaan, vaikka meillä ikkuna auki. Täällä on tämmönen yhteiskäyttö kitchen. Meillä on 1,5 tunnin päästä herätys. 2,5 tunnin päästä lähtee meidän lautta kohti Long Nassia. Maarianhaminaa. Kello lähenee 7.30. Pyörät on kiilattu. Vilkku on just herännyt. Pikkuhiljaa. Netti täällä toimii aika heikosti yleensä näillä välimatkoilla. Mikä harmittaa, kun katsoisin YouTubea tai mun lempistriimerejä, mutta ei onnistu. Ei onnistu. Ensimmäinen destination on saavutettu 5 kilometrin päässä Maarianhaminasta. Open Water Brewery. Selkeästi kansainvälistä, koska Norjassa saakka ollaan saatu tänne vierailijoita. Mennään katsoa mitä olusi heillä on tarjottavan. Semmosia. Panimolt lähti mukaan 3 eri tuotetta. Tosi pieni panimo, niillä oli siellä varmaan joku 8 tynnyriä. Me päästiin siihen panimon puolelle. Mä kysyin, että olisin mä saanut ottaa pientä videoa, mutta se sanoi, että ei. Se äijä oli aika darra se näkeneet. Mä luulen, että se on heidän panimotuotteiden kovin käyttäjä. Se oli myyjä ja testaaja. Juu. Mä luulen, että se silkkaverilla annetaan eteen, otaspa tästä. Kokeilu, että millaista tää, että pistetäänkö tuotantoa. Mut joka tapauksessa mä teen näistä oluista kyllä maistelun näistä 2 eri oluesta. Se yksi on tuliaisia Kamillelle. Kebab med salad. Kebab med pommes frites. Näyttää aika hyvältä. Bravo. Kelpaa. Taffel, the original snacks. Tehtaan myymälä ja no tehdas on täällä. Joka puolella on tätä just juustonaksua.
Mä oon nyt jo kyllästynyt siihen. Mennään katsomaan mitä ne tarjoaa meille. Mä en tiedä mitä mä odotin, mut chipsejä täällä ainakin on. Chipsejä pähkinöi. Mikä fiilis? Tää oli sun yks haave. Sun yks bucket list ennen kuin sä kuolet. Joo. Joo. Nyt, nyt voi kuolla. Joo. Mitä sä meinaat ostaa? Varmo chipsi. Smash. Siinä on juustonaksu. Siinä on chipsi. Peruna, fat boy. Kato. Vanha kaveri. Haluatko sinun käsi mennä sitä kyllä? Siinä on matka muista. km vedetty puolentoista päivän aikana. Me ollaan nyt saavuttu meidän Destination 2. Eli vihreä mökki keskelle. Ei mitään. Täällä ei oo ristin sieluakaan. No on tossa joku mökki, mut en tiedä onko se ketään. Pallogrille on joka nurkalla. Tää on meidän mökki tällä päivällä. Mennään, pitää pieni house tour. Tää keltainen mökki oli myös vuokrattavissa, mutta tää oli lähempän merta, niin mä ajattelin, että otetaan se. Oli vedettäneet avaimen meillä oveen. Let's go see. Tervetuloa matalaan majaan. Tässä on meidän EM-kisatykki. Tästä me tihrustetaan sit tän päivän Saksa versus Tanska. Ja mun veikkaus tällä hetkellä, Saksa vie 3-1. Täältä näyttää, meillä on iso jääkaappi. Jei. Ei me nyt sitä tarvita oikeastaan paljon, mut meillä on takkaa, meillä on mikro, meillä on uuni, meillä on juoksevaa vettä. Meillä on 2 makuuhuonetta. Tässä on toinen ja tässä on toinen. Meillä pitäisi olla sauna tässä sisällä. WC, toinen voi istua saunassa, toinen voi katsoa. Se on kiva, pieni, mut kunikos, viihtyisä, idyllinen, intiimi. Me ollaan aika väsyneitä, niin kuin mun jutuista kuulee. Ajettu koko matka ja viime yön nyt ei tullut mitään parhaita yöunia. Mut hei, meillä on taas terassi, missä me voidaan istua ja ihan paskaa. Cool. Tää on siisti vilkku. Ensimmäisen makutesti Open Water Brewery Lazy IPA. Based brewed on Åland. Me käytiin tosiaan tänään. Siamo. Salut. Salut. Oli tosi hyvä. Toimii. Meidän ainut yksi pelko oli se, että pien panimo ja se mies, ketä siellä tiskin toisella puolella oli hiest, märkä. Me vähän pelottiin, että jos se on juonut näitä, niin silloin sen takia vähän huonompi olo ja darra. Että katsotaan, mitä meidän mahat tästä tykkää. Joo. Kyllä hyvä. Hyvä. Puolen pullon jälkeen me tultiin vähän siihen tulokseen. Vähintään top 3 IPA, mitä juonut. Iso suositus, Open Water Brewery. Ahvenanmaalle, jos tulette käymään. Niin. Pienin pallokrilli, mitä on maa päällä kantaa. Olemat ihan nälkäisin katselemaan noita pihveitä. Saatana. Ei tää ehkä mikään aesteettisin pursa on, mut pursa se on. Toimii. Mene sinne sisään.
Fuck it, sanon minä. Ei laituri, ei uinti. Joo. Ensi fiilikset. Tällä kertaa Masked Swinger. Nyt se on tosi kuosva nakuun. Maistetaan, millainen tää oli. Ilmeisesti vähän semmonen karamellinen tumma ollut. Hyvä. Okei, jees. Mä tykkään. Juu, sit jäi oikein semmonen niinku tahmeen niinku loppumaku suuhun. Kyllä oli hyvä brewery. Juu, ensi kerralla tullaan uudestaan kyllä tohon. Joo. Jos niillä on uusi maku sillä vaikka. Tosi hyvä. Varmasti toimi, olisi toiminut niiden burgerien kanssa. Damn. Joo. Reissu saatu päätökseen. Vielä yksi lautta tän jälkeen, mutta se on nopea. Takas Turkuun. Kustavin kautta ajellaan Kotsaa ja se oli siinä. Kiitos, jos katsoit.